Seinä on nyt raivattu sen verran näkyviin, että siitä voi sanoa jotain. Reunimmainen levy on noin 1,17 m leveä. Seinässä näkyy joku toinenkin raja noin 2 metriä 28 senttiä korkeudella. Tämä ei luultavasti ole levyraja, tai ainakin jos se on, niin se on siististi. Ei ole murtunut toisin kuin pystysauma, josta näkee maali on jo valmiiksi poikki. Saattaisi olla, että kulmalistan alla kulkee yksi sähköjohto. Mä en tiedä tätä. Todennäköisesti se kulkee toiseen suuntaan. Tai en tiedä. Avaamatta ei voi tietää. Joka tapauksessa se ei paljon haittaisi levyn irrotusta. Täällähän on jotain vanhoja asennuksia, jotka on enimmäkseen jo lähteneet ennen minua. Esimerkiksi tämä johdon pää on jo päälle maalattukin kerran. Todennäköisesti on lähtenyt enemmän kuin 20 vuotta sitten. Ja edelleen kaikenlaista ennen minua. Naulan paikat löytyy rakenneilmaisimella. Ne on noin 15 sentin välein. Kuvio näkyy pääosin, mutta mikäli ei näy, niin kyllä ne sieltä saa kuuluviin. Sen uskoisin, että naulat saa kohtalaisen siististi pois levystä, jos on tarve. Jos ei muuten, niin poraa hieman naulan kantaa suuremman reijän siitä naulan ympäri, niin sitten se lähtee kyllä